Arvoisat katsojat, olemme täällä Terminaali 1 todistamassa Jari Nurmen legendaarista kykyä järjestää lisää töitä. Hän on jälleen sensaatiomaisella kyvyllään hankkinut meille pientä lisähommaa. Aamuyön tunteena tai kenties eilen sattunut pieni vahinko. Tai en tiedä, onko kyseessä vahinko vai mikä siinä on, mutta jostain. Päällikkömies tuiki tärkeä, kohtuutonta vaatia ois järkeä. Valtaan pyrkivät vain tosi taivaan rannan maalarit, ja ne maksaa Joka tapauksessa legenda on nimensä veronen, Jari Nurmi. Täällä on tapahtunut. Sinäkö? Mitä täällä on tapahtunut? Mä ajoin 12 Sinäkö? Ajalle tonniin. Millä? 12 tonnissa. Ajoitko tonne yläpalkkaan? Joo. Kovaakin. Sattuko? Ei. Menis 12 tonni Honda? Ei. Tää se osaa. Ei helvetti. Täällä on kivan näköistä. Ruumani vaan toten, no nyt se paska hajos. Niin, no nyt tässä on hyvä ajaa. Joo. No. Voisit käydä tuolla 4 ja 5 välissä. Käy nyt. Tää on 8 tonni. No käy tällä. Hurraa!